Katsokaa peiliin ja toisianne. Me olemme syyllisiä ja uhreja. Tätäkö me olemme aina halunneet? Ei todellakaan. Odotin parempaa. Minullakin oli muita unelmia. Minusta piti tulla laulaja. Niin kuin katsomme. Sinä oletkin hyvä laulamaan. Mutta kertokaa minulle, mikä on totuus tai oikeudenmukaisuus. Totuus on väärennetyin fakta. Ja oikeudenmukaisuus on köyhän unelma. Ja rikkaiden miekka. Meidän miekka. Meidän pitää muuttaa suuntaa. Ja juuri luonnon omia ominaisuuksia tutkimalla voimme avata uusia ovia tuote- ja innovaatiokehitykselle. Se oli hienosti sanottu. Siinä oli selkeä poliittinen kannanotto. Asiat ovat olleet retuperällä niin pitkään, että pitää saada nopea muutos. Miksi ette pyrkisi eduskuntaan kansanedustajiksi? Teitä tarvitaan. No ristiretki siitä tulisi. No, sitten me lähdemme sille ristiretkelle. Auto odottaa.